Tervehdys ja tervetuloa eräkikseilemään. Tänään on tarkoitus keskustella minkkien loukkupyyntämisestä ja niiden ruokinta syötittämisestä ja hajustamisesta. Ja aihe se, että miksi nyt otan tällaisen, niin on se, että en ole hirveästi vielä asiaan perehtynyt, mutta haluaisin opiskella asiaa mahdollisimman paljon ja tulla siinä hyväksi. Ja nyt tuossa kun Rapakon toiselta puolelta on sitä asiaa vähän tiedustellut kautta katsellut vinkkejä, videoita ja ohjelmia, niin on tullut siihen tulokseen, että syötittämisessä minkillä, että monessa muussakin tämmöisessä loukkupyytämisessä on se, että mitä sinne laitetaan. Toki ihmiset puhuvat kyllä paljon, että se on ihan sama mikä sinne laitetaan ja vastaavasti miten paljon tai mitä tahansa, mutta mä en välttämättä perusta siihen sitä asiaa, vaan mä perustaisin mieluummin sen johonkin pohjaan semmoisen, mikä niin vaikuttaisi järkevältä. Että mulla ei ole tosiaankaan tarkoitus lähteä silleen pyydyksiä niin ruokittamaan, että mä 20 kiloa pikkukaloja lähden viemään tuonne loukkuihin ja siivoon niitä sitten niitä raatoja ja kuivuneita hässäköitä sitä pois, vaan että mahdollisimman tehokkaasti, mahdollisimman pienellä määrällä saisin sen niin sanotusti loukku niin houkuttelevaksi elukalle ja sitä kautta säästyisi sitä roojaamisen vaivaa ja käsillä niin kuin käden ulottuvilla olevista aineksista, jos sen pystyy sen tällaisen syötin tekemään, niin se on sitä parempi asia vielä. Ja tuossa nyt ensimmäisenä vähän asiaa, miten lähdin etenemään, niin tein tämmöisen tahnan sardiinista, simpukoista, tonnikalasta, muikkuja, tuoreita muikkuja sipelsin pieniksi. Sitten siinä on öljyä ja kaikki ne muut purkkikalat ja kaikki nämä niin oli öljyssä paitsi sardiini, joka oli tuo simpukat oli suolavedessä, mutta sekään ei jäädy. Eli tarkoitus olisi tehdä semmonen, että siinä ei jäädy, vaikka se talvipyynti olisi kovallakin pakkasella. Ja nyt sotkevuin jo asioissa monessa, pyydän anteeksi, ei ole ensimmäinen kerta, mutta siis tässä tahnassa on sardiinit, simpukat, tonnikala, tämä muikut, tuoreet muikut, siis sitten jauhoja ja rypsiöljyä. Ja tarkoitus olisi tästä syötistä tehdä semmoista tusausta, että minun riittäisi laittaa niin kuin lusikallinen sitä ja se olisi muotoiltavissa vielä semmoiseksi palleroksi. Nyt en rupea paljon käsin muotoilemaan, mutta että se olisi niin kuin pieni asia, mikä laitetaan laatikkoon ja se houkuttaisi nyt tässä tapauksessa sitten minkin sinne loukkuun. Asiasta en vielä tiedä, toimiiko, kokeillaan. Jos ei toimi, niin unohdetaan koko asia tai muutetaan vähän reseptiä. On vielä muita hajuste raaka-aineita, mitä ei vielä tässä ole. En lähtenyt kaikkia sotkea yhteen, koska sitten taas toinen toistaan tukien, niin välttämättä joku raaka-aine on turha ja säästytään sitten siltä osin rahallisesti ja vaivallisesti näin, niin tämmöisellä miksillä lähdetään nyt liikenteeseen. Ja minulla ei ole nyt tällä hetkellä loukkuja missään tuolla hajustumossa eikä pyytämässä, vaan tarkoitus olisi nyt tätä pastaa käydä viemässä tuonne maastoon eri pisteisiin ja katsoa miten alkaa jälkiä tulemaan. Ja homman nimi alkaa just siitä, että mitenkä ne löytää nämä elukat sen syötin. Toki paikkana nyt varmaan on rannat ja joen uomat, missä yleisesti riista liikkuu, että ei lähdetä tuonne Kehä Vitosen varteen viemään niin paljon, vaan sillä tavalla paikalle, missä nyt minkki oletetusti voisi liikkua. Ja ei ole
kehä vitonen, vaan vitostie. Mutta nautitaan kahvista. Kiitos Pikkukakkoselle. Kaikki tämä eräkiksely olisi täysin mahdotonta, jos ei olisi päiväunta ja Pikkukakkosia. Että iso kiitos siitä ja kiitos kun katsoitte ja palataan asialle. Se on iso moi.